Ja terve teille jälleen kerran. Tiedätte varmaan mitä tämä on. Jälleen kerran terve teille ja aletaan tästä säätä käymään läpi. Et mitä missäkin kulloin on säätä ja tälleen. Säät missä milloinkin mitä on säitä ja näin poispäin tästä säätkartasta. Aletaan käymään ja jälleen kerran siis 3 päivää eteenpäin. 3 tai 4 päivää eteenpäin. Joo, 3 päivää eteenpäin. Eli ensi teksti tietenkin, kun ennen kuin mennään sääkarttaan, niin sitä ennen tietenkin käydään tämä nykyinen, tämän päivän sää, eli siis sunnuntain sää, ja ennen kaikkea sunnuntain 2.8. sää on kyseessä. Elikkä siinä sanotaan näin, että sunnuntaina, eli 8. sunnuntaina tänään, siis taisin lukuvaan vuonna. Sunnuntaina räväköitäkin sade- ja ukkoskuureja kehittyy maan keskiosassa poutaisilla ja aurinkoisilla alueilla. Lämpötila nousee 20 asteeseen tai vähän sen yli. Sitten me siirrytään tähän maanantaipäivälle maanantaipäivään ja tosiaan sitä lähdetään tästä edelleen. Eli vaikka tänne puolelle. Niin tuolta lähdetään vetelemään. Vähän vaihtelee puolella, mitä mistä tulee ensin. Ensimmäisenä tässä lukee, tälleen maanantaille lukee näin, että maanantaiksi lännestä saapuu rintama mukanaan hajanaisia sateita. Eli maanantaina lännestä saapuu rintama. Tässä näin nähdään, rintama saapuu lännestä tästä näin, ja se tuo, ja rintama saapuu mukanaan hajanaisia sateita, eli täältä tänne saapuu rintama, taas täällä liialla, voitte havaita, ja se tuo mukana sateita, se menee näin, niin se tästä Ylä-Suomesta pistää menemään sitten näin. Tai, niin joo, pyytää menemään. Täältä yläpuolustaa näin, se menee tuosta ylävarrasta sitten näin. Mutta joo, mukanaan sateita. Kuurosateet painottuvat enimmäkseen Etelä-Suomeen. Eli kuurosateita, eli semmoisia, että välillä sataa, välillä ei, semmoisia hajanaisia, että on taukoa ja sitten sataa taas niin kuureja, niin ne tuota ajoittaiset kuurosateet niin painottautuu etelään, eli katsotaan täältä. Nähdään, tuolla on jonkin rolkin tummapilvisateinen, tuollakin on sateepilviä vähän ottakas, miten ne pieni parannuksen tähän näkyvyyteen. Hetkeksi pistän tämän. Kiitos. Ja nyt teillä on parempi näkyvyys. Tuolla sateita, myös tuolla tulee sateita ja tuolla sateita, noin pois päin, niin täällä. Sateita näyttäytyy sitten tulevan täältä, siis maanantaina, kuurosateita, eli ajoittain sataa ja ajoittain ei pieniä taukoja, mutta sitä vielä jatkuu taas. Joo, maanantaina sitä saadaan sitten. Eteläosassa maata, Etelä-Suomeen, eteläiseen Suomeen, eli täällä etelä. Sitten täällä lukee, vielä jatketaan näin maanantaissa edelleen, mennään vielä. Sitten täällä sanotaan, että pohjoisessa on poutaisempaa. Eli maanantaina, kun täällä etelässä sitten vähän sadekuuria on ja tuolta tulee rintamaa näin poispäin tuolta näin, niin sitten puolestaan taas maanantaina sitten pohjoisessa on paljon poutaisempaa. Eli täällä, kuten nähdään, niin tuolla paistelee aurinkoa ja sateita juurikaan siellä sitten näy. Eikä tuokaan rintama, joka tulee, teemme tänne suuntaan, vaan se menee näin päin, eli poispäin meistä. Täällä on vähän poutaisempaa täällä mikä tää on, täällä pohjoisemmassa
sitten maanantaina. Ja poutaisia, ja sitä lukee, että poutaisilla ja aurinkoisilla alueilla lämpötila nousee 20 asteeseen tai vähän sen yli, eli 20 astetta tai vähän sen yli. Eli tää näyttäytyisi olevan, että alin lämpötila olisi tuolla maanantaina tuolla pohjoisen suunnalla, niin lämpötila olisi alin lämpötila olisi 14 ja 20 asteen välillä, 14 ja ei oikeastaan, tossa menee rääni, 14 ja 17 asteen välillä, 14 ja 17 asteen välillä, 14-17 astetta, niin on tuolla maanantaina tuolla pohjoisen suunnalla, ikään kuin näin. Ja sitten täällä keskivaiheella näyttäisi olevan lämpötilat sitten taas maanantaina 21 ja 20 välillä sitten tässä keskivaiheella. 19 ja 21 välillä. Eli 19 ja 21 välillä sitten lämpötila tässä keskivaiheella maanantaina. Ja alhaalla näyttäisi olevan sää niin, että on tuolla 18-22 välillä. Alhaalla sitten Suomea, niin maanantaina nautitaan 18-22 asteen välillä olevista lämpötilalukemista. Tuolla yksi tuommoinen ukkonenkin näyttäytyy, jos on tuolla Ala-Suomen vasemmalla puolella sitten. Tuossa noin. Että lietty sitten, jos menee eteenpäin, niin tuleeko sitten näinpäin. Sitten me tarvitaan hypätä tiistai-päivä. Ei me haluta tuota, kun me halutaan tuota. Haloo. No peruta taas. Back. Tiistai-päivällä halutaan mennä. Tiistai-päivälle sitten pompataan. Ja tuota tiistaina. Tiistaista sanotaan, että tiistaiksi sateinen alue. Tää lukee, että tiistaiksi sateinen alue siirtyy pohjoisimmaksi, eli tiistaina, niin sitten sade siirtyy pohjoisimmaksi, eli tiistaina taas puolestaan, jos sitten alhaalla satoi niin kuin maanantaina pohjoisimmassa ei satanut, niin tiistaina niin sitten taas etelästä alkaa poutaantumaan ja se siirtyy eteenpäin, ja täällä pohjoisessakin sitten alkaa tiistaina myös satamaan täällä pohjoisessakin muun muassa, ja tiistaina siis sateenalue siirtyy pohjoisemmaksi ja etelässä vähän lämpenee. Ja etelässä taas sitten lämpenee puolestaan, kun siirtyy pois etelästä, mutta menee sitten taas pohjoiseen. Elikkä maanantaina etelän puolella pohjoisessa ei niinkään aika orkasta. Sitten tiistaina sadealue siirtyy eteenpäin, liikkuu kohti pohjoista ja siirtyy, että pohjoisessa alkaa taas sitten tiistaina sataa. Ja tiistaina taas sitten, kun se siirtyy pohjoisemmaksi, niin luonnollisesti sitten tiistaina sitten taas täällä etelämässä alhaalla taas sitten, niin alkaa sitten lämmetä tuo ilmasto vähän lämpimämpää. Näinpä näin. Eli ensin etelä, sitten pohjoinen tiistaina. Ja lämmöt ensin tiistaina, lämmöt ensin maanantaina pohjoisessa. Etelässä soitetaan maanantaina, tiistaina sitten lännessä lämpenee ja sateet sitten siirtyy pohjoiseen ja pohjoisessa tiistaina sitten sadetta. Ja lämpötiloista sitten sen verran tää tiistaina.
lämpötila menee näin, että tiistaina täällä alhaalla näyttäisi olevan lämpötilat 7, tiistaina täällä alhaalla etelän puolella Suomessa niin ollaan 17 ja 23 asteen välillä. Keskivaiheella maata tiistaina ollaan sitten ilmeisesti 19 ja 21 asteen välillä. Kyllä. Ja sitten tuolla sateinen tuolla tiistaipäivänä, tiistaina sateinen tuolla pohjoisessa ylhäällä Suomessa, niin ollaan sitten 18 ja 19 asteen välillä, eli siellä vähän kylmempää, tiistaina lämpimämpää etelässä. Tiistaina, maanantaina taas kylmempää etelässä, maanantaina lämpimämpää pohjoisemmassa. Tiistaina sitten puolestaan etelässä on lämpimämpää ja tiistaina pohjoisessa taas kylmempää. Sateet maanantaina etelässä, tiistaina pohjoisessa lämpimämpää. Tiistaina sateet pohjoisessa ja etelässä lämpimämpää. Näin, että tällaisia on maanantai ja tiistain sää. Kurkataas, eikö tää ollu? Missä se on tuolla? Keskiviikkokin täällä ollu. Hienoja efektejä meille. No, keskiviikossa sitten näyttäisi olevan, että tuolla keskiviikosta sitten täältä vasemmalta puolelta Suomea, niin poispäin on menon saderintama, ja keskiviikkona näyttäisi, että juurikaan missään ei sada, paitsi täältä kyllä on tulossa uusi saderintama, joka saattaisi käsitellä vähän tuota, eikö tää tosiaan ollut keskiviikon kartta oli, mutta oliko tosiaankaan sillä, että keskiviikolla ollut tätä ennustetta. Joo. Eli otetaan tätä, oottakas hetki. Mennään sitten toiselle. Olisiko täällä? No. Tää lukee keskiviikkona oleva sää. Kopioi. Tuot me saadaan. Sijoita. Noin. Ja noin, no nyt tää tuli tää keskiviikkona sitten puolestaan. Keskiviikkona puolestaan sitten lännessä on aurinkoista keskiviikkona. Elikkä lännessä on aurinkoista keskiviikkona, eiks? Puhelmoin tuo länsi on täällä. Joo, ei se ole se. Eli keskiviikkona lännessä, elikkä täällä on aurinkoista, elikkä täällä keskivaiheella näyttäisi olevan aurinkoista. Keskiviikkona, ottava. Täytyy käydä. Tuottakos käy katsoa täältä näin nopeasti. Eli keskiviikkona lännessä on vähän aurinkoisempaa. Elikkä täällä lännen puolella, täällä alaosan vasemmalla puolella, elikkä täällä etelässä vasemmalla puolella alhaalla Suomea, niin siellä on aurinkoisempaa säätä sitten luvassa. On aurinkoisempaa säätä keskiviikkona luvassa. Mutta
Teneora, mutta iltapäivä kuuroja voi kehittyä runsaita sateita liikkumaan itäosassa pitkin pohjassa. Eli, mutta iltapäivällä voi tulla, mutta iltapäivällä sitten, keskiviikko iltapäivällä sitten taas päivällä aurinkoista, niin keskiviikko iltapäivällä myös sitten tänne länteenkin tulee sitten sateita. Tuolta nähdään, tulee sateita. Noin. Ja tuota, iltapäivällä sitten pitäisi sataa keskiviikkona aamulla. Vähän aurinkoista päivällä, mutta keskiviikkona myös lännessä pitäisi sitten sataa iltapäivän tienoilla. Ja runsaita sateita liikkumaan itäosaa pitkin pohjoiseen, eli itäosasta pohjoiseen, tänne pohjoiseenkin saadaan sateita. Sateita saadaan pohjoiseenkin, ilmeisesti jos tämä menee tästä, niin näin. Niin menee tuolta päämittain myös pohjoiseenkin tuo punaisella olevan sadealue. Sitten päivän mittaan. Joka kohde pohjoisessakin. Sateita. Sitten Pohjois-Lapissa pilvisyys on runsasta ja kuuro sateettu kosineen yleisesti lopelikin. Elikkä pohjoisessa on pohjoisessa Lapissa pilvisyys on runsasta. Pohjois-Lapissa pilvisyys on runsasta, vai pilvinen taivas siellä on. Maa keskiviikkona siis. Ja kuurosateet ukkosineen yleistyvät iltapäivällä taas. Iltapäivällä taas sitten, keskiviikko iltapäivänä taas sitten tuolla Lapin tienoilla ylhäällä, niin on enemmän, tulee sitten iltapäivällä kuurosateita ja mukana tuo myös ukkosiakin. Että näin. Keskiviikko iltapäivänä. Mutta ennen sitä aamulla ja päivällä vähän selkeämpää. Mutta näin. Mitä sitten? Päivälämpötila on noin 20 astetta. Lapissa 15-20, päivälämpötila on noin 20 astetta yleisesti ottaen näin. Lapissa 15, Lapissa 15 ja sitten nää ylhäältä, kun alaspäin aletaan vetää näin, niin ylhäällä lämpötila huitelee tuolla 12 ja 19 asteen välillä keskikohdassa päästään sitten, eli keskikohdassa taas sitten, eli maan eteläosassa päästään sitten huitelemaan tuossa 19-21 asteen välillä ja ihan alhaalla tuossa ja ihan alhaalla täällä Suomessa alaosassa maan etelä, se oli maan keskisatoi ja ihan alhaalla täällä maan eteläosassa lämpötila on noin 19-21 asteen välillä. Ja tämmönen oli sää maanantai, tiistai, keskiviikkoon nopea brief vielä teille tässä kolmepäivästä päästä. Ja sitten morotan. Missä on tuolla? Maanantai oli tänä. Tiistai oli tämä. Keskiviikko oli tämä. Ja näin. Mut kiitos teille tästä miellyttävästä hetkestä. Kun sain taas lukea teille säätiedot ja nähdään ensi ennustuksessa ja sitä rataa.